AV504. Tämähän on jostain 30-40-luvulta, kuten runkomuodosta huomaa, niittaamalla tehty alun perin, mutta se on hitsaamalla korjattu tuosta noin rajavartiolaitoksen. Vielä on väreissäkin tuosta noin. Tää on aika söpö. Mennään kattoo. Tuossa on tiedot. Tää on apuvene 5104, Turun veneveistä, mitä on tehty 37 vuonna. Reilu 10 pitkä, 2,7 leveä, syväys 0,9. 8 solmua ja valmetin 4,11 moottori. Aika klassinen. No niin, katsotaanpa minkälaisissa olosuhteissa rajavartiosto on mennyt. 2010-luvulla ollut vielä käytössä Pyhäjärvellä. Joo. Pikkuville tyypiltä. No niin, tämähän ei ole mitenkään kauhean iso. Ja tää tälleen, kun mä tässä vähän heilu, niin tää keinuukin ihan tälleen. Jos näkyy. Tässä sitten onko istuttu. Lapsi. Joo, tästä vaan ajelee. Näkyvyys on kyllä ehkä vähän, kun tässä on näin iso palkki, niin saa kurkkia täältä tänne. Missä näkyy? Siinä on taas pyörivä lasi. Telegrammi tossa kiili, että siellä on yksi kone paikalla ja normaali kytkin siellä. Niin kuin tuossa olikin, että valmetin kone. Tuossa on mittaristo. Tolleen. Sitten on laittu ihan tämmöiset veneen varusteet. Hakuvalot ja kattovalot, pyörivä lasi. Ja... täällähän on muuten sähköt päällä. Sähkö tuo lasi pyörii. Tällaisi äänimerkki. Ei toimi äänimerkki. Tolleen se pyörii tuo lasi. Siinä on kuule kasettimankka, siitä on voinut jotain popedaa soitella. Ja tässä on kaksi penkkiä tässä, plus sitten tämmöiset puiset istuimet tässä näin. Näin. Mennään katsoa tonne, mitä täällä on. Täällä on tarkastusluettelo, tarkista öljyt ynnä muut, mitä on ennen lähtöä. Niin tässä on konehuone. Tämä on eessä tää konehuone itse. No nyt siinä on komea valmetin diiseli vanha. Vanha, otas mä vähän kömyän tässä, niin näette tämän paremmin. Valmetin 4,11, eli 4 sylinteriä, ja sylinterin tilavuus on 1,1 litraa. Se on 4,4 litraa yhteensä sitten toi tilavuudelta. Perus kestävä kotimainen moottori. Valmetti on ollut ihan kestävä teollisuusmoottori. Ja siitä on tää marineversio tosiaan tehty. Tämmönen. Ja siinä on pakoputki sitten tuolta. Se on kuiva pakoputki, eli siihen ei tule vettä. Siinä on värinen vaimennin. Ensimmäinen äänenvaimenni, sitten on pantu toinen änkkäri tuohon vielä. Tolleen noin. Konehuoneen ilmanvaihto on tuossa, tommonen torvi. Akut löytyy tuolta. Akkulaturi. Ja tässähän on itsessään laturi tossa, niin tässä ei ole mitään apukonetta. Tässä vesipumppu löytyy tuosta. Siellä on kumisiipi. Ja tässä on sitten jäähdytysveden otto. Mä en tiedä meneekö tää ei, mutta varmaan tässä on, siis tässä on rungossa varmaan tilaa täällä, missä toi jäähdytysvesi kiertää. Niin kuin siinä rautavillessäkin sanoin väärin siinä videossa itse asiassa. Eli tännehän ei tule merivesi sisään, vaan täällä on glykolitilaa täällä välissä. Ja se jäähtyy tuonne mereen sitten johtumalla ton teräksen läpi. Ja tässä on vesi jäähdytetty pakosarja kuitenkin tässä. Siellä on vesikierto. Tässähän on tää syylärin korkki niin sanotusti. Tuossa. Noin. No, sähkövehkeitä. Konehuoneen poistopuhalin tuossa. Tuolleen. Nyt tässä on pieni keula. Keulatila tässä. Istun tähän. Tälleen näin. Tässä on tämmöiset penkit. Puiset. Tässä on keulapiikki. Ihan vahvan näköistä rakennetta toi on. Siinä on niinku teräspaattihan tämä on. Ja tää on, tää on varmaan korjattu nyt sitten, koska tää, jos tää on niin vanha, niin tää on niittaamalla tehty alun perin, mutta tää on teräspellillä tehty uusiksi hitsaamalla sitten. Keulahytin katto, luukku, hätäpoistumistie tietenkin siinä ja nämä penkit tässä näin. Ja täällä on sitten säilytystilaa täällä alla hieman. Tässä on sitä korkkeja, en tiedä mitä noi on tossa. Näin. Mennään takaisinpäin täältä. Mennään tänne. On vähän karttoja, varaosia.
ensiapulaukku löytyy tuolta penkin alta. Sen kippaa tuosta. Tämä on tämmönen hyvin pieni vene. Siinä on potkuriakseli, siinä on laakeri, siinä on rasvanipatsille. Niin sanottu vannasputkihan tämä on, ja tämä on potkuriakseli täällä sitten näin. Pilssipumpun letku tuossa, ja jostain löytyy pilssipumpu sieltä. Kokeillaan vielä, lähteekö käyntiin. Tää on seisonut varmaan tässä aika pitkään. Vapaalla on. Ei tarvinnut paljon haluta. Se käy valmiin. Siitä tulee pakoparasta. Aika vakuuttavaa toimintavarmuutta on kyllä. Seisonut monta kuukautta ja napista, nappi kunnossa niin sanotusti. Siinä on varmaan satainen vauhtia jotenkin tuossa veden päällä. Se on aika kova vauhti. Hauska harrastus.